oikein mukavan oloinen polku. Tätä kyllä tätä sietää kyllä ajella. Markus tässä taas morjesta. Pyöräilemään lähdössä. Keväästä pukkaa, pitää lähteä aikaisin aamusta, kello on jotakin 10 pintaa. Olisiko fiksu, jos olisi ollut herännyt jo 7, mutta ei kykene. Eli 10. päivä huhtikuuta menossa ja jostain syystä meilläkin nyt on jo niin lämmintä, että lumet sulaa päivällä. Että katsotaan miten pitkälle päästään. Ylösjärven puolella olisi tarkoitus mennä tuolta Velhonkodan ja Tunturijärven kautta, mutta näemme sitten, että mitä kautta tullaan takaisin ja päästäänkö perille saakka. Moro! No, nämä meidän pyörätiet mennyt jo ihan tämmöisiksi, vois sanoa, että kesäkelipyöräteiksi, eli lumet on poissa. Viikko sitten oli vielä ihan potkukelkkakelit, mutta ei paljon enää. Mettässä lunta on. Nyt sitten vaan jännittää, että kuinka pitkälle sitä riittää sitä kunnollista jäistä baanaa. Tämä täällä eläkeläisten kanssa liikkuessa, kun ei ne kuule enää kelloa. Mä pitäis sanoa semmonen kunnon torvi. Tässä huomaa eron nuorempiin. No, on täällä vielä vähän jäätäkin jäljellä. Eli sinne mihin ei aurinko paljon paista, niin siellä vielä on. Eli tuosta reitistä nyt onneksi suurin osa menee aika metsän siimeksessä, niin toivotaan siellä pysyisi vielä jäisen puolella. Eli kun Velhonkodalle kun lähdetään, niin ensin käännytään sieltä Jouninkaupan jälkeen oikealle Sivulantielle. Ja nyt mä vähän ihmettelen, että mistä se taas nyt jatkuu tästä se polku. Tuolta meni kelkkareitti. No, mulla on tässä taas sama ongelma, ettei löydä polulle. Hei tuolta me varmasti päästään sinne. Eli kun Velhonkodalle lähdetään, niin Jouninkaupan jälkeen käännytään toiselle puolelle tietä, eli oikealle, jos tullaan tuolta Kolarista päin Sivulantielle. Ja sitten tästä Martinsaaren tien risteyksestä, niin tästä meidän pitäisi päästä sille ulkoliikuntapolulle. Tossahan se menee. Tonne noin. Noniin. Ensimmäisen kerran tänä talvena osun tälle polulle niin kuin ihan oikeesti, että on ajellut tietä pitkin tuonne jonkun matkaa, mutta toistaiseksi polku vaikuttaa ihan hyväkuntoiselta. Jaha, katsotaan, ettei tule hiihtäjiä. Nekin nukkuu vielä tähän aikaan. Ja niin kuin näkyy, niin on tätä lunta vielä täällä jäljellä. Ainut on se, että onko se riittävän kovaa koko matkan, että toivottavasti reittiä on ollut riittävän paljon kulkijaa, jolloin se on tamppautunut kunnolla. Velhonkodun polkua, niin tässä alkupäässä menee tätä ladunvartta pitkin ton Martinsaaren alueen reunassa, tai jää niinku... No joo, Martinsaari on tosiaan tähän oikealle puolelle. On täällä jo tähänkin suuntaan hiihtäjää tulossa. Sitä on ilmeisesti herätty kohtuuttoman aikaisin. Kuulemma suksi luistaa paremmin tähän aikaan.
kylläpäs on nyt mukavassa kunnossa polku. Tätä Velhonkodon polkua kulkee ihan älytön määrä ihmisiä. Hei, nyt mennään tällä kertaa oikealle. Viimeksi edellisellä videolla, kun ajoin täällä päin, niin meni tätä vasemmanpuolista polkua. Katsotaan minkälainen tää on. Tätä en ole. Mä olen aina pyöräillyt tuon toisen. Katsotaan minkälainen tämä on näin niinku. Tää pitäisi olla kai varmaan aika paljon tasaisempi ja vaikuttaa kyllä aika paljon suoremmalta ja tylsemmältä. No, tätä mentiin. Ei käännytä takaisin. Tähän Velhonkodolle saakka mä nyt luotinkin, että tää polku on erittäin hyvässä kunnossa, mutta siitä eteenpäin se vähän jännittää, että onko ollut niinku talven aikana riittävästi kulkijaa, että se olisi kunnolla tamppaantunut. Koska jos se ei ole, niin tässä pääsiäisen päivinä, niin sinne on saattanut useampi upota ja sit vaikka se nyt olisikin nyt yöllä jäätynyt, niin ei ihan valtavan miellyttävä sitten ole ajaa, jos on täynnä suuria kuoppia, mutta katsotaan. Aina sitä voi kääntyä takaisin. Joo, en suosittele tätä Velhonkodon oikeanpuoleista polkua. Tää on kyllä ihan umpitylsä. Semmoinen niinku käytännössä suora pätkä tänne näin. Ei tässä ei niinku oo ei mitään kiinnostavaa, mutta no, tuli ajettua. Ei tarvitse teidän muiden ajaa. Mies varoitaan siirtäjiä. Tässä on Velhonkoto, jonne ei jäädä. Jatketaan matkaa Tunturijärven suuntaan. Eli tästä kääntää Tunturijärvelle. No niin, alkuun näyttää hyvältä tää baana. On täällä ollut sen jälkeen ajajaa, kun mä täällä on viimeksi käynyt. Mukavasti pientä kallistustakin tehty tänne. Sellainen. Tämähän on nyt sitten semmonen tolkuttoman pitkä ylämäki vai tonne. Tässä aikaisemmilla videoilla, kun on puhunut sitä, että taloilla on kivaa, jos ei haittaa vaikka kaatuu, kun siellä on hangessa on pehmeetä, niin nythän se ei siis pidä enää paikkaansa. Eilenkin ollut 10 astetta lämmintä. Toi on sulanut ja vajonnut toi hanki melkoisesti ja sitten kun yöllä on pakkasta, niin se on huomattavan kova. Nyt valitettavasti ei ollut niin paljon pakkasta, että voisi lähteä hankikannolle ajelee. Sitä tässä odotellaan, että jos sellaisia öitä tulisi. Ei ole kyllä yhtään säätiedotuksessa vielä semmoista luvassa, mutta katsotaan kuinka käy. Aha, taas lähtee nousemaan. Ei se nyt noussutkaan sen pidempään. Menenkin vain tähän. Tämähän nousee sinne melkein maisematien tasolle, ei ihan. Eli ihan jonkunlainen nousu tässä on. Huomaa nyt, että kun mä toissa päivänä siinä loskassa poliin ja
sitten menin ton Maisematien mäen ylös ja noin, niin vieläkin tuntuu vähän reisissä semmonen, että ei ole vielä ihan niinku ihan täysissä voimassa. Katsotaan, jos se tässä vertyy. Mä muuten tilasin tossa nyt semmosen ohjaustangon, missä on pikkasen enemmän nousua. Täytyy kokeilla, että josko se sillä saisi mukavamman asennon niin pidemmän matkan ajoa varteet, jos tuolla maantietäkin vetäisi tällä. Toissapäivänä ajoin ilman reppua ja se niin selkeästi on semmonen vaikuttava tekijä kanssa tässä, että nyt taas vähän käsiä puuduttua. No ilmeisesti toi repun hihnat nyt, kun siellä on vähän liikaa kuvauskalustoa taas matkassa, niin vähän painaa olkapäitä. Mutta katsotaan, että mitä tapahtuu, jos laittaa toisenlaisen tangon. Tää on ollut mielenkiintoista katsoa näitä YouTuben tankoselitysvertailuja, kun kaikki niinku tämmöisestä tuntuu niin kilpapyöräilyn näkökulmasta huomattavan vähän on ollut tällainen niin tavallisen tampion niin tai tämmöistä tavallista pyöräilijää ajatellen, jonka motiivina on lähinnä löytää sellainen ajoasento, jossa pysyy pitkään mukavasti. Mutta katsotaan minkälainen sitten tulee. Mä lykkäisin tähän videota, kun on tanko tullut ja asennettu ja lenkkiä käyty, että onko se parempi vai onko se huonompi. Tai olisiko pitänyt ottaa joku väliltä. Vai tehdä semmonen, että vaan stemmiä korottanut. No, sen näkee sitten. Tää on vähän tämmöistä testaamista. Nyt tässä aloin miettimään, että tää polku tuolta niinku Tunturijärven suunnasta Velhonkodalle jos nimenomaan niin päin, niin valtavan mukava, koska Velhonkodalta tonne niin pääasiassa kiemurteleva ylämäki, siellä täällä pientä notkahdusta, mutta siis toihan on siis huomattavan pitkä mukava alamäki olisi toiseen suuntaan. Täytyy vielä katsoa, jos kerkeisi niin päin sen jossakin välissä mennä. Jos mä keksin, että mistä kautta mä haluaisin sinne tulla. Toisessa päivänä mulla oli niinku ajatus, mutta silloin oli niin mössöä tuolla Yläsjärven päässä toi polku, että ei houkuttanut ajelu enempää. Se oli aika raskasta ihan näin sähköpyörälläkin, että kun ei se ollut näki siitä, että onko tehoja vai ei vaan että kuinka monen sekunnin välein uppoaa. Mutta toistaiseksi tämä reitti on varsin mainio. On vielä aivan jäinen ja kiinteä pinta, että hyvältähän tää näyttää. No niin, nyt me tulemme risteykseen. Tästä lähtee, käännetään kameraa, noin Kellokas tuohon suuntaan, Velhonkota tuohon suuntaan, ei mitään tonne suuntaan, eli lähdetään tonne suuntaan, missä ei ole mitään. Eli siellä on Tunturijärvi. Noin, elikkä ei nyt videoinut kuin hyvin pienen osan tuosta ylämäestä, mutta sitä riitti. Eli toiseen suuntaan siinä on valtavan hyvä alamäki. Suosittelen sitäkin suuntaa. Ja nyt sitten lähdetään sitten pikkuhiljaa tulemaan sitten alaspäin. Mutta se muistaakseni vähän vielä nousua kyllä tuohon Tunturijärvelle on. Ollaan ei olla menty ihan niin ylös tässä suoraan yllästä kohti. Ja tässä huomaa sen, että kun
heti kun tulee tämmönen aukeampi paikka, mihin on aurinko paistanut, niin siinä on ollut männäpäivinä niin pehmeää ja tullut kuoppia. Eli jos on kovin aurinkoinen laskupaikka, niin kannattaa mennä kovin varovasti nyt tähän aikaan vuodesta. Mutta täällä metsän siimeksessä, niin täällä on mukavan tasaista ja jäistä. Vielä toistaiseksi. Toissa päivänäkin se sitten muuttui siinä kahden korvilla niin semmoiseksi mössöksi. Että tässä nyt on toiveita, että päästäisiin hyvällä tuurilla koko reitti tämmöistä vielä semmoista semijäistä pitkin. Ainakin niin, että olisi siinä keskellä uraa semmoinen kovempi paikka, että missä pysyisi. Joo, meillä tosissaan on asfaltit nyt jo pääosin sulat. Eilen tossa jo Johannakin alkoi hinkuamaan polkupyöräilyn perään, kun näki, että asfalttia olisi tarjolla, ei tarvitse mennä metsään. Voi olla siellä autojen seassa, mutta ei se vielä lähtenyt. Mutta veikkaan, että ensi viikolla, tai alkaapa tällä viikolla, niin se jo tuolla asfalttia kiittää. Mä taas menen näitä reittiä vielä niin pitkään kuin nämä kantaa. Sitten pitää varmaan siirtyä munkin maantielle hetkeksi aikaa, ja kunnes nämä metsäreitit on sen verran sulat, että pystyy taas sitten ajamaan sitten niitä kesäreittejä pitkin metsässä. Jonkun verranhan sitä voi sitten välissä käydä ajamassa noita sorateitä, niitä jotka on aurattu talvella, niin ne on sitten vielä ehkä vähän aikaisemmin kunnossa kuin nämä metsän pyöräilyreitit. No niin, nyt tultiin taas sitten ladulle hetkeksi, eli tullaan tänne Tunturijärvelle. Tunturijärvi on varsinkin kesällä tosi kivan näköinen, kaunis paikka. Siitä näkyy mukavasti Yllästunturi ja sitten järvi. Nythän toi on ihan saman näköinen kuin mikä tahansa jänkkä. Se on luminen, joten ei jäädä tähän sen enempää patsastelemaan. Katsotaan miten tästä jatkuu. Tuolta jatkuu reitti. Tässäkin oli jonkun sortin kahvilla näköjään. Näin. Mä katsoin, että joskus kartassa luki, mutta sitten koskaan ei ole nähnyt mitään täällä, niin tuossa siinähän semmonen oli. No, se jäi nyt kokematta se kahvilla, vaan mennään sitten, kun tätä vielä pohjaa riittää, niin jatketaan matkaa. Sitten kun muuttuu sohjoksi, niin sitten on aikaa istua kahvilassa tilailemassa taksia. Joo, tässä tämä näyttää seurailevan tuota latua aika hyvin tää meidän polku. Latu menee tässä vasemmalla. Ja nyt lähdettiin heti kun pääsin sanomasta, niin kääntyänkin sitten metsään. Kesällähän toi polku täällä, siis pyöräilypolku, niin menee latupohjaa pitkin. Se on semmonen, voisiko sanoa, että suora ja tylsä. Johanna sanoi, että oikein kiva. Että se on vähän, mistä tykkää, tasaista ja suoraa. Pari semmoista vähän kosteempaa kohtaa siinä sitten. No niinhän se sitten kävi, että tähän menee ihan eri reittiä kuin se latu. Mikä sinänsä on positiivista, koska se ladun reitti on mun mielestä vähän tylsä. Mutta saa nähdä mihinkä tää päätyy. Nyt huomaa, että täällä tätä aukeampaa on ja alkaa vähän pehmenemään reitti. Ei onneksi vielä pahasti. No, näköjään pitää mennä jo keskellä tätä. Alkaa muuten perä tippumaan. Siinä
maassa jo jälkiä, että on eilissä päivänä joku vähän uponnut. Mutta vielä on oikein hyvä kyllä. Semmoinen vähän töyssyisempi on jo nyt. Verrattuna tonne aivan metsän siimeksessä menneeseen. Kiitos. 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 Se on kovempaa siellä edessäpäin. Joo, siitä tuli vastaan semmosella vähän kapearenkaisemmilla. Hyvä, että ovat lähteneet ajoissa, koska tommosella sitten kyllä tässä parin tunnin päästä niin alkaa uppoamaan aika hyvin tonne reittiin, että ei enää pysy varmaan pinnalla. Tai sitten pitää todella hyvin ajaa just siinä urassa, missä kaikki muut on alun perin ajaneet. No niin, nyt ilmeisesti aletaan pikkuhiljaa laskeutua alas täältä Tunturijärveltä tonne alemmaksi. Ja tosissaan tuleekin eri kohtaan kuin kesällä. Mä ihmettelin vähän karttaa, että lueks mä sitä nyt niinku väärin. Että miten ne on oikein vedetty. Musta se oli vähän epälooginen tässä päässä, mutta tosissaan näähän on ihan eri kohdassa kuin kesäreitit, joten tämähän on ihan nyt ymmärrettävää. Joo, eli nythän tässä nyt on mun ymmärryksen mukaan tässä on nyt tällainen aika pitkä lasku. Aha. Tämäkin tämmönen niinku loiva. Tää on varmasti aika saman oloinen tää lasku kuin tonne, mitä sitten olisi mennä tonne Velhonkodalle täältä päin. Tämmöstä suht loivaa kiemurtelua. Joo, ihan on niinku se mikä tää nyt vähän niinku jänskättää verrattuna esimerkiksi tohon kellokkaan näkee, niin tää on aika pehmeän näköinen. On toi pinta jo tommonen röpelöinen tähän aikaan päivästä, kun tähän jo aurinko nyt paistaa. Tää joku mikähän haukku tässä nyt menee sitten, kun tähän on tämmönen tehty. Mutta tämähän on ihan mukava sinänsä. Mukava sinänsä, joo. No niin, täällä onkin aika tämmönen mössönen. Mä en tiedä, oliko toi vettänyt toi edellinen tossa turvat onnellisen näköistä jälkeen. Olisin varmaan pitänyt minäkin, koska se tuli se mutka ja pehmeä aika yllättäen. Aika mukava tämmönen polku täällä kyllä. Tämmönen vaihtelevan kumpuileva. Ei oo nyt ihan pelkkää alamäkeä, joka tällä loskakelillä on kyllä ihan, tai niinku paikoittaisella loskakelillä on ihan kiva, ettei oo. Nyt on sen näköinen, että saattaa olla vähän pehmeä, kuulostaakin vähän erilaiselta renkaan alla. Ja sitten taas menee jäisiksi, kun päästään varjoon. Nyt pitää kyllä miettiä, että mitä mä teen tuolla
Ylläsjärven päässä, että se oli meinaan se. Nyt mä en muista mikä metsästysmaja siellä nyt on siellä niinku Ylläsjärvessä, kun lähdetään Yllästunturia kiertää sieltä alapuolelta, mikä Hiihtolatukin menee sieltä, niin se pätkä oli kyllä ihan tolkuttoman pehmeä viimeksi. Toissapäivänä iltapäivällä, että mä en oikein tiedä, että kuinka mulla on haluja lähteä sitä sitten vetämään. Toisaalta sitten ei tarvitsisi ajaa asfalttia, koska tähän aikaan vuodesta tuo asfalttia ajaminen vähän niinku tuntuu vielä vähän turhuudelta, kun voi ajaa täällä metsäreittiäkin, mutta toista sitten se, että jos ei se ole ajamista, vaan rämpimistä, niin silloin se ei taas silloin niinku ole kivaa sekään. Nyt vetää tämmöiseksi vähän. Täällä huomaa, että tähän paistaa myöhemmin iltapäivällä. Tää on ollut eilen aika mössöjänä tämä polku, mutta nyt vielä ihan jees. Mut nyt jos nyt siis niin kun nämä ylläsjärveläiset nyt sit niin kehuvat niin kovasti tätä laskua tuolta Tunturijärveltä alas, niin ei tää kyllä nyt niinku, ei tää nyt ihan nyt semmonen ollut. Ihan kiva on joo. Mut siis silleen, että jos vertaa siihen niinku minkälainen on se kellokkaalta alas, niin ei puhuta samana päivänäkään. Tää on niinku liian lojo ja pitkä, mutta jos nyt ajatellaan, että mikä polku on kiva ajaa, niin on kiva ajaa. Ei tässä, tää on kyllä mukava on, mutta ei semmonen niin kuin, että pelkkää laskua tultaisi noin niin ei tää semmonen ole. Mut toiseen suuntaan. No vähän sama juttu kuin tuosta Pelhonkodalta lähtiessä, että toiseen suuntaan aika pitkään tuntuneen ylämäki varmasti, että tää nyt on ehkä kiva nyt tähän suuntaan tätä körrötellä. En tiedä kumpi nyt sitten on loppujen lopuksi on mukavampi suunta. Jotenkin se on se, että pääsee alamäkeen, niin aina joutuu ajamaan sen ylämäen. Paitsi tietysti kesällä. Noin, laskettiin siitä nopeammat eelle. Huomaa vähän tälleen näin, kun tää on tämmönen epävarma tää pohja, niin mulle ei niinku rohkeus riitä laskea niin kovaa kuin mitä tuossa riitti 2 viikkoa sitten, kun oli vielä ihan pehmeät noi, tai siis lumihanki pehmeä ja sitten nämä reitit nyt lähinnä vaan sitten niinku, ei ollut niin suurta vaihtelua, se oli tasaisen pehmeitä tai muuten, että siinä mentiin kelkkareitin yli. Tämän minä olen laskenut. Olen laskenut ennenkin. Ympitetään. Niin. Nytkö meidän pitää tehdä täällä sitten päätöksiä tossa mäen alla, että tästä mentiin sillä Ylläksen ympäriretkellä. Tosta meidän pitää katsoa, mihinkä me nyt lähdetään. Toi varmaan Luosuun menee toi toinen. Ja toinen Aurinkotuvalle Kohkö. Vai mikä tässä on tää? Tää mua vähän häiritsee tässä kyltityksessä tää, että ne on niinku olettanut, että mennään johonkin. Joo, kyllä. Ihan on hyvin kyltitetty. Eli siellä on Luosu ja sitten tonne suuntaan on Aurinkotupa. Nyt on kyllä. Kummin me tehtäis? Lähden Aurinkotuvalle. Mua kiinnostaa, minkälaiset reitit sieltä on sitten tonne Ylläsjärven suuntaan. Mutta jos menee nyt ihan mössöksi tää, niin sieltähän nyt on siis aina mahdollisuus sitten
sitten sieltäkin kulkee asfalttiteitä jopa Ylläsjärvestä. Sieltä voi sitten ajaa sellaista pitkin pois. Ja sitten toisaalta, jos tuonne Luosuun olisi lähtenyt, niin sehän on siis niin kuin, siellä olisi niin vaihtoehto, että tuleeko samaa reittiä takaisin. Tai sitten tähän saakka, tai sitten mennä asfalttia pitkin kotiin. Eli mennään katsomaan minkä näköistä täällä. Tähän muuttui nyt ihan taas sitten erinäköiseksi tämä kokonaan tämä polku tässä. Että tässä ei ole mitään problema. Noin. Jaha. Tämähän on aika kivan näköinen. Tässä tulee vaan väkeä vastaan. Kiitoksia. No niin. Tää on mukava polku, joo. Tämmönen kiva tasainen pohja ja sen verran alamäkeä, että pääsee ja on vähän kallistusta ja joo, nytten kyllä. Tässä taas huomaa sen, että tätä on niinku tehty varmaan ajettu vähän enempi. Noin niinku sekä pyöräilijää että sitten reitinpitäjä. Mä vähän epäilen, että kelkat lähtee Luosusta tähän reitinpitoon. Tää pätkä on silleen niin kuin aika hyvin ajeltu. Niin kuin näkyy, ei ole kyllä paljon upotuksia. Eli jos olisi niinku riittävän monta kertaa talven aikana vedettäisiin näitä kaikkia reittejä ehdittäisiin vetää, niin olisihan ne aika pitkään tosi hyvät. Mutta sitten tuolla on osa semmosia, että siellä on niinku vesien ylityksiä ja kovin tämmösiä epätasaisia pohjia. Siellä pitää ottaa aika pitkään ennen kuin sinne voi tehdä reittiä. Niin sit se jää tietysti vähän lyhyemmäksi kausi niinku kummastakin päästä, koska se ei sitten ihan vastaavaksi kehity kuin tämä. Niin, täällä on tämmönen, kun käännettiin aurinkotuvalle päin, niin oikein mukavan oloinen polku. Tätä sietää kyllä ajella. Tässä on pitänyt toi koko alkumatka mennä vähän sillä lailla, että mulla on ollut niinku pelkästään toi GoPro käytössä, koska sen verran teknisempää ollut, että tää on tämmönen helppo. Jaha, joku tulee vastaan. Kiitoksia. Noin. Niin, tää on kyllä kiva pätkä. Joo. Kyllä. Tämmösiä sais olla enemmänkin. Kiistäjiä taas. Ei taaskaan osuttu kyllä paskat säkä. Täyttää tsempata. Ja sitten tullaan Ylämäen tynkään. Nyt päästään yhteiskäyttöalueelle. Ei kun tämmönen 6. tien risteys. Latuja meni ristiin ja sitten meni vielä pillarireitti siitä. Kaikkea ne sitä keksii. No niin, taas mennään ladun yli. Tää nyt tähän hassusti vedetty, mutta ehkä maaston muodot sen vaativat. On kyllä. Hieno pätkä. Kyllä. Ehkä ne ylläsjärveläiset kehuivat tätä pätkää. Ja ne ei tarkoittanutkaan sitä Tunturijärveltä alas tulevaa, vaan tosiaan alamäkeähän tämä ei ole, mutta muuten tää on
No nyt on tässä hanalla näkö. Mutta muuten tosi mukava. Aha, no niin, siinä on taas sitten pehmeämpää kohtaa. Vähän jännittää, noin. Hyvin menee. Päin lähtee hienosti. Ai että. Tämmöstä se pitää se talvipyöräilyn olla. Tälle just nollan pinnassa ja vielä jäässä toi baana ja sitten kiemurtelee ja sitten taas joutuu ladulle. Nää ei oo niinku, aina mutta tässä on puro, sen takia joudutaan menee samaa pitkin, mutta vähän keskeyttää ton niinku flow-tilan tosta. Mutta tää on kyllä, joo, tää on hieno. Tästä mä tykkään. Kannatti lähteä Aurinkojärveä kohti. Eikö mikä aurinkotupaa kohti. Koska tää on kyllä todella mainio tämä reitti. Jaha, asun yli. No tämmöisellä reitillä niin noin vierailijat, vähän, eikö mikään on hiihtäjät vähän hitaampia. Silleen, jos on kun on ohittanut niitä, kannattaa kauheasti pelätä, että sieltä tulee joku vasemmalta kylkeen. Katsoa toki pitää, mutta ei niinku tarvitse olla. Se on aika epätodennäköistä. Toi. Ja taas me mennään yli. Kyllä näitä nyt riittää. Joo, ylityksiä on paljon. No niin, nyt saavumme Aurinkotuvalle ja ne paitataan käydä nappasemassa limpparin ja munkin sieltä jotain vastaavaa. Niin katsotaan sit mihinkä jatketaan sen jälkeen. Jaha. Kolajuomaa ja munkkia. Tällainen perinteinen pyöräily evästää kahvilassa. Aina ota sama, jos on tarjolla. Lähestulkoon. Niin, sen verran hyvässä kunnossa on vielä polku, että päätin, että lähden tästä polkua pitkin nyt sitten takaisin Äkäslompoloa kohti. Tässä oli nyt joku 21 kilometriä, kun mä olin ajanut ja 19 luki, että Äkäslompolo. Katsotaan nyt vähän, että mitä kautta se nyt sitten kiertää, vai oliko se hiihtäjille 19. Se saattaa olla pyöräilijille jotakin ihan muuta. Mä kyllä epäilen, että se on jotakin ihan muuta, koska onhan, täytyyhän sen olla. Me ollaan vasta täällä. Tässä menee vaikka kuinka ennen kuin se on kiertänyt ton tunturi. Mä luulen, että siihen tulee kyllä. No, katsotaan mitä tulee. Mulla on kyllä semmonen hytinä vipinä, että semmonen saattaa olla 50 ennen kuin on kotona, mutta katsotaan miten käy. Tästä minä menen jonkun verran tuohon Ylläsjärvelle ja siitä on sitten kuitenkin vielä matkaa, kun eilen tuli semmoinen, kun mä tulin tuolta toiselta puolelta Yllästunturia ja Ylläsjärvelle, sitten menin maisematietä, niin siitä tuli 4,6. No,
Easy. Nytpä näin. Nythän mä olen tietysti sitten tässä pehmeillä tai semipehmeillä talvipoluilla, kun on ajellut ja ollut toppahousua jalassa, niin takapuolessa ei ole tuntunut miltään. Niin mähän nyt olen sitten hukannut ne mun pyöräilykalsarit, jos on toppaukset perseessä. Tänään niille olisi ollut käyttöä. Nyt on meinaa sen verran tämä tämmönen etäinen, kun paha tämä polku ole ollut, mutta jos on tämmönen vielä onneksi jäinen, niin tässä on kuitenkin tämmösiä töyssyjä sen verran kovia aina siellä täällä, että ne välillä ei tule iskua. Tiedä sitten, mikä olisi paras vaihto, tietysti jos uhkavalla renkaallakin kyllä ajaa. Etiin. Nyt tuli niitä vastaantulija, jotka jarruttaa niin aikaisin, että mä en ehdi tekee mitään ennen sitä, niin saa mennä ohitte. Eikö ole amatööri epäilyttävän näköinen, joka ajaa päin, jos ei väistä, niin se on ehkä tämä. No niin. Jaha, nyt meillä on mikä Ylläs Business Sport Resort Ylläs, sinne me mennään. Niin, menisikö tää nyt sitten? Hei, tää hyvällä tuurilla menee nyt tonne Hesburgerin luokse tai tonne hissiasemalle. Koska niin kuin, jos päät nyt menisikin eri kautta sinne tunturin toiselle puolelle, jos se jatkuisikin tämmöisenä, koska se mössöpolku, missä eilen ajoin, niin sille mulle ei ole mitään hinkua uudelleen päästä. Ei kun toissa päivänä ajoin. Kun en sitä hiihtoa harrasta, niin en ole täällä koskaan hiihtänyt tai kulkenut. Kun tämähän on jotakin jänkkää, niin näköjään täällä suht vilkas reitti menee, että tää on kai tämä Ylläsjärven eniten käytetty latu, jossa Ylläsjärvestä tuohon Aurinkotupalle. Kiitos. On kyllä ollut tämän päivän vilkkain polku. Aurinkotupa on selkeästi suosittu kohde. Tulee vastaan kävelijää ja pyöräilijää. Tossa ei montaa ollut tuossa Velhonkota Tunturijärvi välillä, mutta sen jälkeen on kyllä riittänyt kulkijaa. Tähän aikaan toki tietysti hiihtäjiä näkyy enemmän kuin muulla. Nyt mennään yli sillan, josta olen mennyt aikaisemmin pelkästään ali. Suht jyrkkä mäki. Noin. Sinne meni ja sit lähtee kai se voi näinkin tehdä.
tänään toi pinkki natisemaan. Täytyy katsoa läpi, että kaikki ihan jossakin välissä kohdallaan. Ei se tähän saakka pitää ääntä. Mä kiristelin sitä, mutta ei se niinku hirveästi vaikuttanut tohon asiaan. Ja nyt lähdetään tonne niin kuin hissiasemia kohti. Kohta tulee vähän nousua. Ja olen ymmärtänyt, että se Kahvikeitaan kautta menisi tää reitti sitten, jos tätä kautta haluaa tonne Häkäslompolon puolelle päästä. No niin kuin kesällähän tostahan sit pääsee gondolilla ylös fillarilla ja voi sitten sieltä ajaa sitten alas toiselta puolelta, mutta näin talvella niin se ei oikein siellä, sillä ylhäällä ole reittiä ja ne on vähän jyrkät ehkä näin niinku lumikelillä laskemiseen ne tiet sieltä alas. Tai en tiedä, onko se tie niinku missään käyty. Sinnehän menee siis siellä on Digitan torni. Tai se on masto siellä. Niin. Se täytyy nyt kyllä sanoa, että tällä puolella tunturia näillä poluilla on aika valtavan paljon näitä erilaisia ylityksiä. Ladun ylityksiä, moottorikelkan ylityksiä, tien ylityksiä ja ne. Mutta tietysti ehkä tässä on niinku tää rakennettu aika paljon enempi. Häkäslompolossa siinä huitostaa niin nopeasti tonne kansallispuiston puolelle. Tai sitten tuntuu vaan siltä, koska nämä on niinku uusia paikkoja itselle. On nyt Ylläsjärvellä käynyt miten tällä polulla. Jaha, mä oon voinut täällä jauhannut paskaa pitkät ajat ilman, että on ollut mitään kuvayhteyttä, niin otetaan nyt kuvaakin tähän sitten. Nää oli Shiba Inu. Söpöjä koiria, vähän haasteellisia saattavat olla. Suhtautuvat monesti myös vieraisiin vähän epäillen. Joo, pääsin sanomasta, että nämä mettäpolut, niin nämä on silleen kivoja, kun täällä tämä ei pääse tuo aurinko sulattamaan tota polkua niin pahasti kuin tämmöisellä aukealla. Nää sit säilyy pidempään hyvinä. Nyt mua niinku mietityttää, mitenkä tää oikein menee, koska toissapäivänä kun ajoin Yllästä ympäri toiseen suuntaan, niin sit mä näin siellä kyltin, että tänne ylöspäin. Mitähän siinä lukee? Ylläskiikö siinä lukee vai mitä siinä lukee? Mä en ikinä muista kumpi näistä keskuksista on kumpi tai mitä ne on, mutta joka tapauksessa se osui sillain, että siinä oli sitä hyvin sohjosta polkua, aika pitkän pätkää vielä sitten ajettavana, että nyt toivon, että tää nyt menisi oikeesti Kahvikeitalle ja pääsisi sieltä sitten Kahvikeitalta toisesta kohtaa alas. Mutta katsotaan nyt. Tämä on niin epäilyttävästi, kun menee koko aika niin alaspäin. Näissä talvireitissä semmonen, että kun no tietysti näitä ei tullut niin paljon kuljettua vielä, kun mä vasta nyt ensimmäistä talvea ajelin tällä fätillä, niin omalla fätillä. Niin, mutta
Niin, mutta sitten toinenkin on sit se, että kun ne vähän vaihtaa paikkaa joka vuosi ihan pikkasen, tulee uutta reittiä ja vanhasta luovutaan, niin sitten ei mene samalla tavalla niin kuin ajatuksessa kuin nuo kesäreitit, jotka on sitten kyllä yleensä aika tuttuja. Tietää aina mihin suuntaan ollaan menossa. Joo, kyllä tää lähti kahvikeitaan suuntaan. Kiitos. Niin, lähdemme mäkeä ylös. No niin, sit lähtee mäkeä alla. Katsotaan nyt minkä tää nyt lähtee tästä. Taas löytyy hiihtolatu. Noin. Joo, katsotaan. Joo, mehän tullaan jo kahvikeitalle. Mä en jotenkin koskaan tajunnut, että se kahvikeilas oikeesti on näin matalalla. Mä ajattelin, että se on ylempänä. No, siellä vaan sit on. No, tämähän tuli ihan kivasti tänne. Nyt sit katsotaan, että mihinkä toi täältä jatkuu, että minkälainen se polku on. Tostahan menee kyllä kesäpolku alas, että ehkä se menee samaa reittiä. Aikas luikasta. $40 akusta käytetty. Jees, nyt ollaan kahvikeitaan pihassa. Tästä seuraava sitten on oja, latva ja sen jälkeen latvamaja. Latvamaja sanoisi tästä 6 kilometriä. Katsotaan pitääkö paikkansa. Mutta sinne suuntaan lähdetään. Joo, siinä oli semmonen akunvaihtotauko, siis kameran akun, ja sit lähdetään kohti ojalatvaa. Tää näytti, mä en uskaltautunut tälle polulle silloin toissapäivänä, kun se näytti niin tämmöseltä pehmeältä ja mössöltä, mutta mennäänpä nyt tähän suuntaan sitten kuitenkin tämä nyt, niin nähdään millainen on. Ehkä tää ei ollut niin huono kuin miltä se vaikutti. Ja oli mun mielestä vähän epäselvästi ojalatvassa lievästi sanottuna merkittynä noi reitit, että sitten oli silleen selkeä polku tonne Ylläsjärven suuntaan, mutta tänne kahvikeitaalle tää ei ollut ihan niinku semmonen mun mielestä aika kylttiä ollut, että mihinkä tämä johtaa. Näytti enemmän sitä kelkkauralta. Jaha. No tämähän on kyllä nyt sitten aika pehmit, kun tänne aurinko paistanut jo monta tuntia. Siis yölläkään ei ollut kunnon pakkasia, koska yhden aikaan oliko 1 aste pakkasta, että se on just ollut muutama miinusaste ollut siellä parhaimmillaan. Ja sen jälkeen sitten mennyt heti plussalle, kun aurinko alkanut paistaa. Sehän alkaa paistaa tähän aikaan vuodesta jo melkoisen aikaisin. Huomaa, on menty kovin kapearenkaisella pyörällä, eli ei ole enää nyt tälleen huhtikuulla niin päiväsaikaan oikein asiaa noilla maastopyörillä tänne, kun menee sitten tonne enempi sukeltamishommiksi. Siellä varmaan 6 aikaan aamulla, jos käy pyöräilemässä, niin silloin on varmaan vielä aika hyvässä jäässä reitit. Kannattaa katsoa silloinkin toki, että miltä yö on vaikuttanut, mutta nyt tälleen päiväsaikaan niin alkaa vetää aurinkoisissa kohdissa kyllä niin pehmeäksi, että
Hyvä, ettei frätti uppoa, mutta tää on vedetty näköjään sitten pikkasen eri kohtaan. Kesäreitti, sinne kesäreitin kohdalla menee varmaan toi latu. Mä luulen. Se kesäreittihän on ihan kiva. Sinnehän on siis tehty semmonen sorastettu reitti. Sitähän me siinä viime syksyn Ylläksen ympäri sähköpyörillä videolla käytiin ajamassa. Kannattaa kurkata se. Siellä oli ihan enempi maisemakuvaakin sillä videolla kuin tällä. Nyt mulla tää on enempi tämmönen, että selviydytään tästä läpi. Dronekin on toki kyllä tuolla repussa, mutta on nyt kyllä jäänyt tämän kelin lämpenemisen vuoksi en jäänyt nyt ottamaan drone-kuvaa, koska se sitten hidastaa matkan tekoa. Siinä äkkiä puoli tuntia tuhrautuu ja se saattaa tarkoittaa sitä, että joutuu puoli tuntia ajamaan sohjossa sen sijaan, että saisi ajaa puoli tuntia kiinteellä, niin nyt valitettavasti videoarvot eivät aja oman itsekään haluni päästä mukavasti ja miellyttävästi edelle. On kyllä. Jaha, me tullaankin jo Ojalaan. Tämähän olikin nopea. Tää olikin nyt, hei, sit jos niin menette tässä nyt näillä sohjokeleillä nyt vielä ajella, niin ajakaa ehdottomasti Kahvikeitaan kautta. Älkää ajako tuosta Ojalatvasta tonne Ylläsjärveen, koska se on ihan mössöä se pätkä. Niin, se on niinku siis elämäni pisimpiä kilometrejä, mikä olen fillarilla ajanut. No ehkä silloin kun tästä loppu akkuja oli pehmeitä alkutalvesta, niin silloin oli kyllä vielä pidempää, mutta oli kuitenkin epämiellyttävää. Niin tää on nyt sitten jees. Eli nyt sitten tästä lähdetään sitten Latvamajalle. Mitäs näin polkujatkohta on? Täälläkin tämmöistä pientä pehmeätä, mutta ei ollenkaan niin paha kuin mitä oli toissa päivänä. Silloin oli oikeasti pehmeätä. Ja oikeasti se pahin oli tästä tonne eteen, niin kuin minusta katsoen taaksepäin ja tonne Ylläsjärven suuntaan. Joo, nythän tää siis kiertää sitten ton Yllästunturin takaa. Vielä hetken matkaa ajellaan tälle auringonpaisteessa, sitten toivottavasti se, tai kyllä se taitaa olla kyllä niin korkealla, että se siitä yli paistaa, mutta päästään joka tapauksessa metsään, niin siellä sitten niin on kovempaa baanaa ja mukavampi sitten ajella. Ei tääkään kyllä nyt huono ole. Oli fiksu veto kyllä lähteä tolleen niinku 10 aikaa eikä vasta 12:30 niin kuin toissapäivänä. Ihan sellainen vinkkinä, älkää vastatko puhelimeen niin kuin aamulla ollenkaan. Niin tarvitsee ottaa vastaan potilaita. Niin silloin voi lähteä tälleen niin kuin ajoissa liikkeelle. Tänään ei kyllä kukaan soittanutkaan, mutta nyt en olisi kyllä vastannutkaan, koska tiesin, että tää keli on tämmönen, että se on mentävä aamupäivästä, jos meinaa mennä. Tää on nyt taas aika kiva. Paikoin tosin, kun ne tulee näitä aurinkoisia pätkiä, niin vähän pehmeä, mutta sitten taas kun päästään tänne metsään, niin täällä mukavan jäinen ja tasainen. Eli kivasti tehty nämä kevyet kallistukset tänne. Mukava sujutella alamäkeä, semmoista lievää. Joo, nyt on taas tämmönen suopätkä. Heti on semmonen. No, tää on niin jäinen pohja, että tässä ei mitään, mutta tuntuu heti toi muuttuu renkaiden alla ääni tämmöiseksi suhinaksi, kun se vaan tuossa
menee tässä sulaneella lumella. Porot on ilmeisesti käynyt paskomassa tänne polulle. Edelleen pyöräilyssä nyt ihan hirveästi haittaa. Nopeuttaa toki sulamista niistä kohtaa, missä on tummaa. On mukava polku tämä kyllä. On. Ja nyt tulee mullakin itse asiassa ensimmäisen kerran ajettua talviaikaan niin Latvamajalta tonne Kesänkijärven suuntaan polkua. Mä aina ajan sen toisin päin. Niin nytpähän tulee sekin testattua. Tää oli ihan mukavan tuntunen lenkki. Toisessa päivänä tosissaan kun otetaan toiseen suuntaan, niin silloin mä en tajunnut, että tässä on. Sitä ei kuitenkin huomannut tätä lievää ylämäkeä, mitä tässä on niin kuin ollut, eikä mikä nyt on sitten alamäki. Mutta tämähän on tosi mukava mennä näin päin. Se, ilmeisesti siellä saadaan nyt takaisin sitä, mitä sieltä kun noustiin sinne kahvikeitaalle, niin niitä vaihteluja vielä tässä nyt saadaan pois. Niin, siinä oli. Ja tässä on tämmöistä ihan pieniä nousuja, vähän väliä, jonka seurauksella saadaan sitten ihan pieniä laskuja, jolloin se tuntuu siltä, että on koko ajan ihan pientä laskua. Se on asennekysymys. Se voisi myöskin tuntua siltä, että olisi koko ajan pientä nousua. Siellä vilahti ehkä jopa kamerassakin tuntureita, Kesänkin tunturi ja Lainio, joita ei nyt mennä tällä kertaa nyt kiertämään. Sehän se menee se yksi reitti siitä Kesänkin tunturin ympäri. Mutta sinne mä en nyt taida tällä kertaa lähteä. Se mennään, jos se sattuu olemaan pehmeä, siinä on aika paljon sitä suota. Sattuu olemaan pehmeä, niin sitten se akkua ei ihan järjettömästi ole noiden kaikkien ylämäkien jäljiltä olemassa, niin menee mieluummin niin, että varmasti riittää. Ja tästä tulee varmaan ihan riittävän pitkä lenkki joka tapauksessa. Nyt on kyllä taas mukavaa polkua, voi jättää. Fillarilla sieltä ylös. Joo, se näissä poluissa on aina kun menee molempiin suuntiin tätä väkeä, niin pitää pitää nopeudet turvallisina, että ehtii aina sitten jompikumpi väistämään ja yleensä siinä kummankin pitää vähän hidastaa. Tällainen niinku ylöspäin tulijoita on mukava hidastaa tämmöisissä jyrkemmissä, koska muuten nyt on ikävä lähteä siitä polkemaan sitten jyrkästä kohdasta ylöspäin. Alamäkeen se lähtee rullaamaan uudelleen, vaikka siinä vähän vauhtia menettikin, mutta ei se menettää kuitenkin, kun pitää hidastaa. Se oli kiva polku se. Melkein teki mieli takaisin ylös ja laskea uudelleen, mutta en. Siinähän oli luikas kohta. Mennään hetken matkaa tässä ladun vartta. No niin, ja kohta sitten Latvamajan kyltti sieltä varmaan tulee vastaan. Mennään käymään siellä. Ei se vielä tule, tulee vasta vähän matkan päästä.
tämä täällä on aina. Mä ymmärrän, että miksi nämä hiihtäjät aina siinä kohtaa, missä on pyöräbaana, niin ne pysähtyy siihen. Tää ei ollut ihan yleinen ilmiö. Niin niitä joutuu aina väistelemään. Mä en ole kyllä koskaan nähnyt pyöräilijää, joka olisi jäänyt ladulle parkkiin. Ja ei se tullutkaan vielä se risteys. Se vielä näköjään joku hetki on jäljellä. Kestää näin huono muisti. Täytyy nyt asennoitua, ettei se ihan hetkeen tukkaan. Mä olin jo ihan silleen, että munkki oli jo mielessä. Ei käynyt munkki. Siellä se on. Noniin. Vaan vähän kauempana kuin mitä mä muistin. No niin. Tästä jos jatketaan suoraan, niin päästään Äkäslompoloon. Nyt ei jatketa, vaan käännetään Latvamajalle. Tullaan kohta sitten takaisin tää sama pätkä. Kiitos. Joo, tää on semmonen reitti, minne voi helposti lastenkin kanssa tää Äkäslompolo Latvamaja väli. Siinä on semmonen yksi vähän jyrkempi mäki, mutta muuten aika helppoa ajettavaa. Kesällä ollaan joskus, silloin kun meidän lapset oli pienempiä, niin käyty tämä pyöräilemässä. Kauhea oli toki jurputus, mutta kyllä sitä mä tykkäsin. No niin, nyt saapumme Latvamajalle. Mitä? Joo. Oli kyllä siis todella fiksu idea kyllä tulla tähän suuntaan tää reitti. Eli tää on tämmönen metsäisempi tämän puolen Äkäslompolon puolella tunturia tää reitti ja aurinko ei ole samalla tavalla muutenkaan osunut tänne kuin tuolla Ylläsjärven puolella. Eli nää ei sula yhtä nopeasti. Eli mä luulen, että nyt tähän aikaan, jos menisin toiseen suuntaan, niin siellä alkaisi olla jo melko mössöä paikoin se reitti, mutta täällä tää on ihan jees. Eli suosittelen ajamaan vastapäivään näin aamulla lähtien tätä Ylläksen ympäri kierrosta. Jaha, vastaan. Noin. Kiitos.
jännä tämmösen siinä tuli porukkaa vastaan. No täällähän nyt on. Nyt on ruuhka-aika näköjään. Faut pas t'arrêter, le monsieur peut se passer. Ulkomaan turisteja oli näin niin kuin tälleen tähän aikaan vuodessa on poikkeuksellista. Yleensä ne, mitä on toi keskitalvella paljon, mutta sitten tuossa maaliskuun jälkeen, tai maaliskuun lopulla alkaa vähenemään, mutta Ranskaa en muista kuulleeni huhtikuussa koskaan aikaisemmin, mutta se on ehkä tullut semmoista omatoimimatkaa ja sitten monihan täällä on semmoinen, jotka on tullut ensin pakettimatkalle, niin sitten kun on käynyt pakettimatkalla, niin uskaltautunut tulla sitten omatoimimatkalle sen jälkeen. Mukava pätkä tää on tähänkin suuntaan. Toiseen suuntaan se ei olekaan niin mukava. Ei vain. Saa nähdä, tuntuuko tämä mitä ikuisuudelta tuntuva ylämäki ikuisuudelta tuntuvalta alamäeltä. Tuskin. Se harvoin menee niin päin. Yllättävän pitkä tää kuitenkin on. Sitä jotenkin aina ajattelee, että se vaan ylämäkenä tuntuu pitkältä, mutta kyllähän tässä niin kuin tätä laskua tähän suuntaan ihan kohtuullisesti. Noin, tässä näkyy miten hienosti, kun on mukavaa mutkaa tänne. Ei ole mikään suorana vedetty polku, vaan on tehty tämmönen vähän kiemurteleva, niin on paljon mukavampi ajaa. Eikä sitten se vauhtikaan kiihdy ihan turhaa sitten siinä, kun saa vähän mutkista niin hidastettua sitä aina. Jes, tämä on aika kiva. Joo, sehän se itse asiassa se mäkihän jatkui melkein kokonaan tänne Kesänkin järvelle saakka, mikä tässä on Kesängin laavu ja tuolla on Kesängin keidas ja siinä on Kesängin kota ja tähänhän me nyt ei jäädä. Tää on ehkä se, väittäisin, että melkein ruuhkasin paikka. Tää seuraava polku niin saa mennä kyllä varmaan aika rauhakseen, koska sieltä tulee kyllä kävelijää vastaan kuin pipo. Aha, no niin, täällähän on jo ihan on vihertää. Tää on se. Tämä on Ylläksellä se kohta, mistä sulaa ensimmäisenä aina lumet. Eli tuolta tunturista alkaa tulla vettä valumaan ja tähän se sitten kertyy ja päättyy tuosta järveen. Ja siinä tässä on niin kuin ensimmäisiä kevään merkkejä. Tänne voi tulla katsomaan, että vaikka muuten olisi metrin lunta, niin tässä ei oo. Toihan on siis toi. Päästään liikkeelle. Kesänkin järvi, niin noin niinku ylipäätään, niin sehän on tämmönen lähdepohjainen järvi.
Siellä on paljon lähteitä pohjassa ja siltäkin onkin tärkeää, että jos siellä liikutte, niin liikkukaa tuossa merkatulla ladulla. Eli ei kannata lähteä omin päin ylittää, sinne saattaa käydä niin, että menee uintihommiksi. Täällähän nyt kanssa on aika lailla plussalla ja sulaa tää polku, mutta tää on niin kovaan tallattu, että menee varmaan kuukausi ennen kuin tää tästä sulaa pois. Hanget on ympäriltä ensin kadonnut ennen kuin tämä polku on minnekään hävinnyt. Alkaa tuntumaan jännä. Alkuun oli niin nihkeät reidet ja nyt taas niin kuin tuntuu, että tässä polkisi vaikka kuinka. Takapuoli ei kyllä nyt oikein tänään tykkää tästä ajelusta. Sen verran tulee tätä rynkytystä tässä, että täytyy jostakin nyt kaivaa ne toppakalsarit. Että jatkossa niin mukavampi pyöräillä. Nyt mä olen kyllä syvästi hämmästynyt tästä kulkijoiden vähäisestä määrästä tällä polulla. Mä niin kuin oletin, että tälle ehkä pääsiäis maanantaina porukka lähtenyt pois jo. Ja koira. Koira ei halua millään syrjään. Tuohon jää sitten oikealle toi Kesänkijärven parkkis, jonne ei nyt sitten mennä. Tää mukavasti kiertää ohi tämä reitti. Tästä pääsee tonne rantaan, jossa sitten on luo siitä tahattomia avantouintikokemuksia. Jes, ja tästä lähdetään nyt sitten Kesänkijärven päästä kohti Äkäslompoloa. Yksi risteys on vielä matkalla. Siitä pääsis Kellokkaaseen, mutta ei lähetä sitä mäkeä nyt polkemaan, vaikka se kiva olisikin laskea takaisin alas. Vaan mennään nyt ihan tasaista pitkin. Tässä ei oikein ole juurikaan mäkiä, mutta pari sillan ylitystä on tässä matkalla. Muuten mennään ihan flättiä koko matka. Kiitoksia. Tähän sillain, niin jos nyt miettii lasten kanssa fillaroimista, niin aika näppärä kanssa reittinä, että tää tänne, varsinkin tuossa on Kesängin keitalle ihan tasasta. Sitten siinä on vähän kovempi mäki se sinne Latvamajalle. Et jos sen siitä jaksaa, niin lapset, niin se on sitten toisaalta sitten taas kiva tulla takaisinpäin sieltä. Joo, tästä kääntää Äkäslompoloon. Suoraan oltais päästy Kellokkaan valtavan hauskaa mäkeen, mutta ei mennä sitä ylöspäin, koska ylöspäin se ei ole niin hauskaa. Ja siinä äsken ohitin perheen, joka taluttelivat fillareita. Siinä oli sen verran pieni lapsi, ei ihan pieni ollut, mutta kuitenkin sen kokoinen, että jollei näitä pättejä löydy, niin olin sitten tuollaisella maastopyörällä ja sitten sanoi, että oli liian pehmeätä ajettavaa sille. Varmasti näin onkin. Et silloin, että jos sitä lähtee sen ikäisten kanssa, ettei fätillä voi ajaa, niin pitää lähteä kyllä sitten aikaisin aamusta, että on sitten vielä jäässä nämä reitit tähän aikaan vuodesta.
Joo! Noin, ja niin taas nämä efekti, että apina tuntee kaikki, apina ei tunne ketään. No niin, ja taas on hiihtäjiä pyöräreitille jättynyt parkkiin. No ei nyt ole pahasti. Edelleen vahvasti sitä mieltä, että suunnanvalinta oli oikea. Alkaa olla täälläkin aika pehmeitä siitä huolimatta, että tää on niinku kyllä ylläksen kovimmaksi tampattu polku. Niin jos olisi toiseen suuntaan mennyt, niin olisi saattanut vähän jossakin vaiheessa harmittaa. Nyt tullaan ihan kohta siellä on Nililahdessa, tai siis Nililahti on, koska tuo Lahti johon tullaan, mutta se Nililahti on myöskin tämä mökkialue tässä oikealla. Niin tässä tullaan kohta Äkäslompolon ranta ja sitten ylitetään se sitten siitä. Noin. Sitten me tulee vastaan, tuli ja pienempää vaihdetta. Kiitoksia. Noin. Tässä pitää varoa autoa. Joo, ei jääty alle. Noin, ja nyt sitten saavutaan Äkäslompolon jäälle. Noin, ja nyt sitten otetaan tästä tonne Jouninkaupan suuntaan. Täällä siitä huolimatta, että aurinko paistaa, niin tää on kyllä vielä kova. Eli valehtelin ehkä sitä eniten tallotusta. Kyllä se eniten tallottu polku on tämä. Tästä menee niin parinkin suuntaan haarautuu, niin tässä on kyllä kävelijää paljon. Sitten tässä jäällä ylipäätään kuljetaan paljon. Nyt ollaan takaisin. Täytyy sanoa näistä GoPron näistä mikä kiinnityssysteemistä. Näitä palasia irtoaa aina. Ja ihan aivan surkea systeemi, kun niitä yrittää ottaa pois tosta, niin se aina hajoaa. Tai no, nyt on 2 nyt meni, niin aina hajoaa, mutta kuitenkin. Joo, mutta mulla on dataa erilaista retkestä. Ouran ottamaa dataa, joka on kännykällä piirtänyt sitten GPS-reitin. Reitti näyttää niin kuin ylhäältä päin niin kuin samannäköiseltä, mutta matkassa on eroa. Eli Oura on sitä mieltä, että oli 41,9 kilometriä ja sitten toi Fillarin Shimanon niin se on sitä mieltä, että oli 44,34 kilometriä. Mä en tainnut laittaa tätä ihan sama, ei kun laitoin, mä molemmat tässä pihassa päälle, mutta sitten taas toi Fillarin mittari, niin se sitten taas oli sitten 45 kilometriä, että tässä on tämmöistä pientä heittoa matkassa, mutta uskotaan nyt vaikka tätä Shimanon eli 44,34 kilometriä, koska tää on nyt sitten huomioinut sitten myöskin nämä ylä- ja alamäet sitten tossa noin. Ja maksiminopeus on ollut 36 kilometriä tunnissa ja keskinopeus oli 16,7. Ja siellä nyt sitten ehkä toi average keskiarvokadenssi, se on ehkä turha sitä miettiä, kun meillä oli noita tommosia jutustelutaukoja, jotka eivät päätyneet videolle kauhean määrässä näin tuttuja tuolla matkalla, mutta mukava lenkki, ihan tuntui, että on tehnyt liikuntaa, harrastanut. Nyt pitää katsoa, mikä tuossa penkissä natisee ja etsiä ne mun pehmeät kalsarit, että tää ei nyt on kipeä pylly, että ennen kuin seuraavan kerran niin muistaa laittaa sitten pehmukehousut jalkaan, kun lähtee fillaroimaan. Mutta morjesta vain.